xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayay ardayda Soomaaliyeed ee degan xaafadda Kuntala oo ka mid ah magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa ka dhacday isla xaafaddaasi gudaheeda waxaana ka soo qayb galay dhammaanba howlwadannada xafiiska dhalinyarada iyo midka bariga magaalada Helsinki marti sharaf kala duwan iyo waalidiintii ubadka dhalay ardaydaasi oo isugu jirtay kuwa dhamaystay dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose dhexe oo iyagana xagga tacliinta iyo adaabta lagu abaalmarinayay lagana soo xigtay maamulayaasha dugsiyada xaafaddaasi Kuntala waxayna ahayd xafladii ugu horeysay oo nooceeda oo kale ah oo ay qabsato xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland waxaana la guddoonsiiyay abaalmarino kala duwan waxaana ka hadlay goobta waalidiintii iyo guddiga xaafadda iyo mas'uuliyiin ka socotay xafiiska dhalinyarada ee waddanka Finland iyo midka magaalada Helsinki hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan mahadsantihiin kasoo qayb galka kasoo qayb gasheen iyo maashada aad timaadeen waalidiinta iyo madaxda sharafta leh iyo dadka aan ku soo dhaweynayno dhan waxaan rabnaa inaan furno xafladda oo ugu tala galnay in aan ku guddoonsiino dhalinyarada shaqaysatay macnaha waxbarashadoodana ku fiicnaatay aad ayaad ugu mahadsantihiin waalidiinta iyo madaxda sharafta leh iyo dadka aan ku soo dhaweynayno dhan waxaan rabnaa inaan furno xafladda oo ugu tala galnay in aan ku guddoonsiino dhalinyarada shaqaysatay macnaha waxbarashadoodana ku fiicnaatay aad ayaad ugu mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay ka soo qayb galeen xawaalada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Amal Express Tawakkal Express iyo nuuristadoo dhan Kallio nuuristo iyo nuuristo Kaskus iyo teeko kuliyatuspaalvalo oo noo sameeyey xafladan aan qabanayna qayb ka mid ah noo sameeyey waxaan ku soo dhaweynaynaa Cumar oo ku sheegi doona wax walba asagana sii wadi doona hawshaas waa mahadsantihiin nudiyan taatoro laakiin kutala oo suuri osa nuuriyo yadko suntunut Suomessa osa paljon parempi mua suomen kieli onneksi näistä nuorista suuri osa on mun siis tuntema nuoria elikkä tervetuloa ensin tässä juhlassa missä palkitaan nämä nuoret jotka ovat saaneet koulun lakkiaiset muun muassa, jotka on ollut menestyneitä hyvin koulussa myös. Mutta täytyy muistaa myös, että kaikki on ansainnut oman palkansa. Kaikki nuoret on ansainnut tavalla tai toiseen. Tässä tänään Ahmed on kiitellyt tosi paljon näitä järjestäjiä, jotka järjestää tässä tilaisuuksen. Eli siinä on jo palkittu muun muassa hawaaladaha. En tiedä, mikä se tulee suomen kielellä, mutta siis TK-kuljetus, Kalliolla on nuoret sekä nuorisoasiainkeskus. Täytyy muistaa, että täällä istuu meidän kanssa arvokkaita vieraita. Muun muassa tässä itäisen nuorisotyöyksikön Irma Sippala, joka on myös ollut tosi paljon Konsumin tukena. Meidän kanssa istuu Meiju Hovi, eli vastaava suunnittelija koko nuorisoasiainkeskus. Jos joku ei tiedä, mikä on nuorisoasiainkeskus, kaikki nuorista, johon te olette käyneet, tai jollain tavalla asioita, mitä liittyy nuoret, niin siinä on se nuorisoasiainkeskus, Helsingin nuorisoasiainkeskus. Tässä istuu meidän kanssa myös Henne Lehtinen, Kalliolan nuorten kehittämispäällikö. On ollut myös mukana tässä aika paljonkin tukea henkisesti ja positiivisella puolella. Tästä enempää en sano. Täällä on meidän kanssa vieraita, jotka tulee kertomaan meille nuorten merkitystä, nuorten kasvun merkitystä. Muun muassa täällä on Varsame opettajana pitkän aikaa uran tehnyt. Hän on meidän vieraita tekemässä meille tänään jonkinlainen puheen. Meidän kanssa istuu Mikael tässä eturivessä. Kertoo meille koulutuksen hyödyt. Ja jos mennään näissä niin nyt järjestyksen mukaan, niin eli mä annan sitten tässä mikrofonia Mikaelille. Ole hyvä. Bismillahirrahmanirrahim. Eli mun tehtävänä oli
puhua koulutuksen merkityksestä, koulutuksen hyödyistä. Ja mä oon jakanut tämän lyhyen puheen 4 eri otsikkoon. Ensimmäinen, että miksi koulutuksella on merkitystä ensinnäkään. Ja toinen, miten kouluttaudutaan. Ja 3. asia, että mitä jos ei kouluttaudu, mitä silloin voi tehdä. Se on se toinen vaihtoehto. Ja 4, miksi lähtisin opiskelemaan. Mitä lähtisin opiskelemaan. Eli viimeisenä käsitellään se, että kun monia nuoria askarruttaa se, että ei oikein tiedä mitä opiskelisi ja mitä lähtisi tekemään, niin mulla on muutama ajatus siitä myös. Mutta siis ensimmäinen. Miksi koulutuksella on merkitystä? Ensimmäinen juttu, mihin luonnollisesti koulutus vaikuttaa, on ammatti ja siitä saatava palkka. Mutta oleellista on myös totta kai se, että kuinka siinä ammatissa viihtyy, minkälaisia ihmisiä siellä työpaikalla on, mitä tekee, minkälaiset päivärutiinit on, onko se miellyttävää, onko se hankalaa, mitä se työ on. Kaikkiin näihin asioihin vaikuttaa luonnollisesti koulutus. Ja se, että minkälaisia ihmisiä siellä työpaikalla tapaa. Mä oon henkilökohtaisesti monta kertaa huomannut sen, että jos mä menen semmoiseen työpaikkaan, missä on koulutettua sakkia, niin siellä käydään sitten mun mielestä mielenkiintoisia ja ammattimaisia keskusteluita ja asiallisia keskusteluita. Että se puhe pysyy niin kuin asialinjalla ja järkevistä asioista puhutaan. Mutta sitten jos mennään semmoisiin työpaikoihin, missä on vähemmän koulutettua sakkia, semmoisia, mihin mä nyt olen kesätyölomassa päätynyt, ja helppoa ja halpaa työtä, ja siellä on ihmisiä, ketkä on ilmeisesti suoraan peruskoulusta tullut niille työpaikoille. Niiden kanssa ne kahvikeskustelut ei ole välttämättä hirveän siistejä, ei ole kauhean nättiä sanottavaa, ei ole nättejä asenteitakaan aina. Molemmista joukoista ilman muuta löytyy fiksuja ja mukavia ihmisiä, ja molemmista löytyy hankalia ihmisiä, olipa ne koulutettuja tai kouluttamattomia. Mutta kysymys kuuluukin, että kuinka paljon kussakin on. Ja niissä työpaikoissa, missä mä olen ollut, niin olen huomannut, että paljon enemmän löytyy hankalia ihmisiä, inhottavia ihmisiä niistä työpaikoista, joissa on pienemmät vaatimukset, vähemmän koulutettua sakkia. Se tuntuu niin kuin ihan selvästi vaikuttavan siihen. Ja sieltä löytyy sitten tiukkoja asenteita, löytyy rasismia, löytyy todella jääräpäistä näkemystä ja umpimielistä, semmoista niin kuin kapeakatseisuutta. Löytyy ennen kaikkea paljon siitä porukasta, joka ei ole kouluttautunut. Ja sen vastakohtana taas se työpaikka, jossa on koulutettua sakkia, sieltä löytyy sitten avoimpia katseita usein, ei välttämättä aina tietenkään, mutta usein. Löytyy avarakatseisuutta, järkevää suhtautumista, löytyy ymmärrystä, löytyy suvaitsevaisuutta. Sieltä löytyy semmoisia näkemyksiä, että ihmiset ymmärtää, että maailma ei ole mustavalkoinen. 2 ääripään välissä on yleensä joku puoliväli. Niin kuin semmoista tasapainosta maailmankatsomusta löytyy niistä työpaikoista, missä on kouluttunutta sakkia. Ja sinne tietenkään ei pääse. Jos itse ei ole kouluttautunut, niin sitten ei pääse viettämään kahvitaukoja koulutettujen ihmisten seurassa myöskään. Et se on niin kuin semmoinen ihan oikeasti käsin kosketeltava juttu, minkä mä olen huomannut. Mutta sitten, miten siis kouluttaudutaan? Monet teistä on nyt päässyt lukion läpi, onneksi olkoon teille. Lukion jälkeen on 2 vaihtoehtoa. Voi mennä ammattikorkeakouluun tai yliopistoon. Armeijassa eräs viisas alokas kertoi semmoisen kansanviisauden, että lukiosta valmistuu työttömiä ja ammattikoulusta valmistuu sitten ammattilaisia. Mutta että lukiolaisilla on ovet auki. Niiden täytyisi jatkaa eteenpäin siitä. Jos lukion jälkeen ei kouluttaudu mihinkään muuhun, niin sitten sieltä valmistuu työttömiä. Mutta lukiolaisten tarkoituksena olisi valmistua sitten ammattikorkeakoulusta, yliopistosta tai jostain, mistä nyt vaan. Eli lukio on ensimmäinen askel koulutuksen tiellä. No entäs ne, ketkä ei ole lukiota käynyt? Tässä huoneessa on niitäkin, ketkä varmaan harkitsee, että meneekö lukioon vai eikö mene vai mitä tehdään. Niin lukion jälkeen totta kai voi mennä, peruskoulun jälkeen voi ilman muuta mennä suoraan ammattikouluun, valmistuu sieltä ammattiin, leipuriksi, sähkömieheksi tai jotain semmoista ja sillä pääsee töihin hyvinkin varhaisessa vaiheessa. Mutta kun mä oon ammattikorkeakoulussa ollut, niin mä oon huomannut sen, että siellä oli muutamia ihmisiä, ketkä ei ollut lukiopohjalta. Ne oli silti mennyt ammattikorkeakouluun. Ja niillä oli täysin hyvät mahdollisuudet edelleenkin päästä ammattikorkeakoulusta läpi, mutta se vaatii paljon työtä. Lukiossa on matikkaa, fysiikkaa, kemiaa ja kaikkea muuta, mitä ammattikoulussa taas ei ole. Ja ammattikorkeakoulussa kyllä vaaditaan justi fyssaa, kemmaa, matikkaa ja kaikkea.
Ja jos niitä ei ole käynyt, kun ei ole käynyt lukiota, niin ammattikorkeakoulussa menestyminen vaatii paljon työtä. Se kyllä onnistuu. Mä tunnen ihmisiä, jotka on onnistunut siinä, mutta se ei ole missään nimessä helppoa. Eli jos aikoo yliopistoon tai ammattikorkeeseen, niin kannattaa käydä lukio. Mutta tämä koulutus ei ole kaikille. On paljon ihmisiä, jotka viihtyy paljon paremmin esimerkiksi sitten leipurina tai sähkömiehenä tai jotain semmoisissa ammateissa, mihin pääsee käsiksi nimenomaan ammattikoulun kautta. Niitä on paljon, niitä ammatteja, ja monille ihmisille se sopii itse asiassa paljon paremmin. Täytyy tutkia vähän niin kuin omaa sydäntä, että mitä loppujen lopuksi haluaa, mutta siihen tullaan kohta. 3. asia, eli entä jos ei kouluttaudu, niin mitä silloin sitten tapahtuu? Niin silloin lopputuloksena on semmoisia vähemmän palkattuja työpaikkoja, missä mäkin olen käynyt katsomassa. Se työ välttämättä ei ole hirveän mielenkiintoista, aina se saattaa olla yksitoikkoista. Työolot saattaa olla huonot välillä, vaikka onhan niitä huonoja työoloja totta kai niin kuin korkeasti palkatuilla ammateissa myöskin. Ei ole ihan niin vakio juttu. Mutta joka tapauksessa, miten yleisesti ottaen käy? Usein kumminkin käy niin, että kouluttamattomissa paikoissa on sitten vähän huonommat oltavat ja on vähän yksitoikkoisempaa työtä, se saattaa olla tylsää joidenkin mielestä, mutta toisaalta niissäkin voi viihtyä. Sekään ei ole mitenkään poissuljettu vaihtoehto. Eli ihmisiä on joka lähtöön, jotkut viihtyy yksinkertaisessa työssä ja toiset taas vaatii monimutkaisempaa hommaa ja sama toisinpäin. Et se pitää niinku tutkia itseään, että mitä sitten haluaa itse loppujen lopuksi. Mutta tosiaan niin kuin mä aikaisemmin mainitsin, niin se, että ihmiset valikoituu, ihmiset kokoontuu tiettyihin työpaikkoihin, ne ikään kuin toimii samalla tavalla kuin magneetit, ne vetää toinen toisiaan puoleensa. Eli kouluttautuneet ihmiset päätyy paikkoihin, missä on paljon muitakin kouluttautuneita ihmisiä. Ja vähemmän kouluttautuneilla on sama juttu. Ja se vaikuttaa siihen, että minkä sorttisia ajatuksia siellä heitetään, minkälaisia asenteita siinä porukassa on. Kun ajattelee, että menee työelämään, niin siellä sitten ollaan 8 tuntia tai pidempäänkin. Parhaimmillaan niin kuin liki 1/3 elämästä vietetään näiden ihmisten kanssa. Niin miettii, että minkälaisia ne ihmiset on. Että se työn olemus ja palkka on niin kuin oleellisia juttuja varmasti monille, mutta on syytä miettiä sitä, että minkälaisia ihmisiä siellä on. Ja kouluttautuneiden ihmisten keskuudessa on tasokkaampaa keskustelua, sen mä vaan olen huomannut. Näin se vaan valitettavasti menee. Molemmissa joukoissa on hyviä ihmisiä, siitä ei pääse mihinkään. Mutta miten yleisesti ottaen käy, niin vähemmän koulutetulla puolella on niin kuin ongelmallisia asenteita hyvin paljon. On kapeakatseisuutta ja umpimielisyyttä ja jääräpäisyyttä paljon enemmän kuin missään muualla. Se on ilkeä tosiasia, mihin mä oon törmännyt. Mutta siis joka tapauksessa sitten se viimeinen juttu, että mitä lähtisi opiskelemaan. Ensimmäisenä pitää miettiä, että mitkä oppiaineet koulussa on ollut kivoja. Jos on tykännyt matematiikasta tai biologiasta, niin sitten kannattaa miettiä, olisiko semmoisia aloja, missä tarvitaan matematiikkaa tai vaikka sitten biologiaa. Jos on innostunut enemmän historiasta, niin sitten kannattaa miettiä, että mitä niitä semmoisia ammatteja on, missä tarvitaan historian osaamista. Ja niin kuin jokainen aina tykkää jostakin oppiaineesta, niin kannattaa miettiä, mikä se oma suosikkioppiaine on. Ja tässä kohtaa kannattaa karsia sitten siitä se opettajan vaikutus. Koska on olemassa hyviä ja huonoja opettajia. Ei pidä antaa sen vaikuttaa siihen, että tykkääkö aineesta vai ei. Esimerkiksi mulla kävi niin, että mä olin aluksi kiinnostunut tosi paljon kemiasta, mutta mä en sitten pärjännyt sen opettajan kanssa. Niin lukiossa mun kemian opinnot jäi siihen yhteen ainoaan kurssiin, joka oli vähän huono juttu sinällään. Mutta sitten myöhemmin ammattikorkeakoulussa osoittautui, että kemia onkin ihan kiva aine, vaikka lukiossa se ei siltä ollenkaan näyttänyt. Ja vastaavasti esimerkiksi jo yläasteella ja ala-asteella oli biologia mun suosikkiaine. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Yläasteella biologian opettaja oli aivan loistava opettaja, yksi parhaimmista opettajista, mitä mulla on koskaan ollut. Ja se vaikutti oleellisesti siihen, että mä lähdin opiskelemaan biologiaa. Mä kävin joka ainoa biologian kurssi, mitä lukiossa oli tarjolla. Eli opettajalla on vaikutusta siihen, mihin itse sitten suuntautuu. Mutta kumminkin biologia oli samalla myös mun suosikkiaine. Sen takia mä lähdin opiskelemaan biologiaa jatkossakin. Mutta koska kemian opettaja ei ollut mun suosikkilistalla ollenkaan, niin ei pidä niin kuin lähteä vihaamaan kemiaa sen takia, vaan yhden opettajan takia. Ja vastaavasti esimerkiksi lukiossa ja yläasteella matematiikan opettajatkaan ei ollut niin kauhean mieluisia. Mutta siitä huolimatta matematiikassa mä kuitenkin menestyin jotenkuten. Ja
sitten mä en antanut sen, kun mä en opiskellut pitkää matikkaa, mä opiskelin lyhyen matikan, niin mä en antanut sen matematiikan puutteen estää mua. Mä kumminkin lähdin opiskelemaan fysiikkaa vielä. Ja fysiikka vaatii tosi paljon matikkaa. Mutta mä olin kiinnostunut siitä aineesta. Ja sen voimin mä jatkoin eteenpäin, vaikka se aina ei ollutkaan ihan helppoa. Ja fysiikasta mä en tosiaan saanut mitään maailman parhaimpia arvosanoja. Pitkän matikan mä skippasin. Lyhyestä matikasta mä kirjoitin ihan kohtuarvosanan. Ei tarvinnut hävetä sitä ollenkaan. Mutta vaikka fysiikka oli tosiaan mun toinen suosikkiaine, niin mä en sit silti kumminkaan menestynyt siinä niin hirveän hyvin. Mutta ei pidä antaa sen häiritä. Pitää miettiä sitä, että mikä itseään kiinnostaa, mikä itsellä on mieluista. Eli katsoa sitä, että mistä oppiaineesta itse nauttii eniten. Ei pidä antaa huonojen opettajien häiritä, ei pidä antaa huonojen arvosanojenkaan häiritä. Totta kai arvosanat antaa niin kuin hyvää osviittaa siihen, että mihin suuntaan kannattaa mennä. Kyllä niitä pidetään silmällä, mutta ei pidä antaa sen estää, vaan keskittyy siihen, että mistä itse oikeasti tykkää. Ja sitten se, että millaisia ammatteja kyseiseen oppiaineeseen liittyy. Eli jos miettii vaikka biologiaa, niin ei kaikki biologian opinnot johda siihen, että mennään yliopistolle ja ollaan biologeja. Eikä kaikki historian opinnot johda siihen, että mennään yliopistoon ja ollaan historioitsijoita. Vaan nämä oppiaineet liittyy aina kaikkeen muuhunkin. Kaikki tiet ei johda yliopistoon, monet kyllä johtaa, mutta jos se on tosiaan niille, ketkä oikeasti haluaa syventyä enemmän akateemisemmalla tasolla. Mulle henkilökohtaisesti kaikkien akateemisin vaihtoehto ei ollut paras. Pitää tosiaan sen verran itse tutkiskelua harjoittaa, että tietää, mikä itselle sitten parhaiten sopii, mikä itseä kaikkein eniten kiinnostaa, ja miettii niitä työmenetelmiä. Jos on innokas lukemaan, innokas kirjoittamaan raportteja ja tutkimaan, niin sitten siinä vaiheessa yliopisto on. Mutta mikäli se kiinnostus ei yletä aivan niin pitkälle, niin sitten kannattaa miettiä muita vaihtoehtoja, niin kuin ammattikorkeakouluun. Tai sitten jos käy sillä tavalla, että on kiinnostunut paljon enemmän käytännöstä. AMK:ssa on myös käytäntöä paljon, mutta jos on kiinnostunut vielä enemmän käytännöstä ja kaikkein vähiten teoriasta, niin sitten olisi se ammattikoulu. Mutta joka tapauksessa nämä on tämmöisiä yleisiä ajatuksia siitä, että miten voisi suuntautua. Eli loppuun summauksena koulutuksella on merkitystä, vaikuttaa ammattiin, palkkaan, työn mielenkiintoisuuteen ja siihen seuraan, jossa sitten istutaan ja niihin ajatuksiin, joihin siellä törmätään. Koulutusvaihtoehtoja, lukio AMK, lukio, yliopisto tai sitten ammattikoulu ja siitä suoraan töihin. Jos ei kouluttaudu, niin kannattaa varautua siihen, että siellä on kovia asenteita vastassa, kovia ihmisiä, tylsiä keskusteluita, tylsää työtä. Se voi olla joidenkin mielestä myös niin kuin miellyttävää ja itse asiassa varmasti monille onkin paras vaihtoehto. Kannattaa tutkia, että mikä siellä on sitten luvassa. Eli kannattaa tutustua erilaisiin ihmisiin, olla erilaisissa töissä kokeilemassa, niin sillä tavalla saa parhaiten tietää, mikä itselleen sopii, mikä vaatii liian paljon aivosoluja ja mikä vaatii liian paljon lihaksia. Kannattaa ottaa selvää siitä ja kannattaa kysellä ihmisiltä, ketkä on niissä ammateissa. Ja sitten kannattaa tosiaan tutkia sitä, että mikä on mieleisin oppiaine ja sen perusteella lähteä jatkamaan siitä eteenpäin. Kiitoksia. waxaan filayaa kale horta turjumaannimo kuma soo talagelin inta badanna Mikael arrinkiisu waxa uu socday xagga dhalinyarta uu aad ula hadlayay waxa uu soo barbardhigo ka soo hadlay migraansa waxa weeye iskuulaadka iyo waxbarashada iyo waxay qofka ka caawin karaan isagoo haddana barbardhigay qofka iyo shakhsiyadiisu marka hore in ay tahay dabiiciyan migraansa waxa weeye alla u dhaliyay laakiin haddana waxbarashadu ay wax ka caawin karto waxaanu idhahnaa aqooni waa iftiin ya oo dee intay aqooni jirto ayaa migraansa waxa weeye aada wax ku fahmi kartaa mar walba migraansa waxa uu Mikael uu ku celcelinayay waxbarashadu in lagu dadaalo oo teeda sare had iyo jeer la doonto oo qofku migraansa waxa weeye waxa uu marayaa marxalado badan jaranjarooyin badan buu marayaa jaranjaraha waxaa ka mid ah in ay ka hor timaado tusaale ahaan xiisad uu xiisaynayo uu jecel yahay oo macalinkiisi markaa aanu fahansiin karin ama aanu ku fiicnayn taasi waa mid dhiba oo ka hor imanaysa teeda kale waxa uu aad iyo aad uga soo hadlay xagga aadaabta iyo dhaqanka waxbarashada dhinac bay ka tahay oo qofku haddii uu xoog wax u barto ama waxbarashooyinka sare uu doonto inta badan waxa laga yaabaa in aadaabtiisuna ay kobcdo ya dhaqankiisu uu kobco isagoo mar walba haddana barbar dhigayay oo isagu lahaa
qasab ma aha in laga helo ummaddaa wax wada baratay oo dhan haddana dad edaabtooda ay aada u fiican yihiin laakiin marka la kombeergareeyo ama la isbarbar dhigo inta waxbarashada gashay professionka ama inta aan waxbarasho gelina toos u tagto shaqaalaha intaa uu magaranaysa imika la soo wada barbar dhigay oo dhan waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa waxaa looga baahan yahay dhalinyartu iyagu dadaalkay doonaan ha muujiyaan waalidkii inuu mar walba barbar taagnaado waalidkii inuu la fahmayo dhalinyarta waxbarashadooda intaasaan kusoo xidhayaa elika mennään eteenpäin, siirrytään eteenpäin tästä ohjelmasta ja haluan kutsua vieraita, jotka kehittää tätä nuorisotyötä koko ajan on positiivisella puolella ja yrittää tukea teitä, minkä tahansa nuorikin. Ja siinä kolmikko, jotka istuu takana, niin mä haluan kutsua heitä kaikkia tänne ylemmällä. Eli Irma Sipala, Meiju Hovi ja Henne Lehtinen. Olkaa hyvä. Ensinnäkin kiitoksia kovin paljon, että mut on kutsuttu tämmöiseen tilaisuuteen. Ja niin mä tuossa mun työkollegalleni sanoin, että tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon tällaisessa tilaisuudessa ja tämä on hienoa. Niin mä olin viime viikonloppuna, oli ylioppilasjuhlia ja mä oon ollut monissa viime viikonloppuna ja niissä aina aloitetaan sanomalla, että hyvät ylioppilaat, onneksi olkoon. Ja ilokseni mä näen, pitää vähän tämän kameran takaa kurkata, mä näen 6 kaunista uutta ylioppilasta Helsingissä. Ja täällä on vielä jossain yksi poika jo lakki päähän. Ja jos täällä on vielä muitakin, jotka on ylioppilaksi nyt valmistunut, niin teille kaikille ihan valtavasti onnea. Se ei ole hetki, mihinkä te olette päätynyt nyt tämän kevään aikana ylioppilaskirjoitusten kautta, vaan te olette tehnyt pitkään työtä sen eteen. Ne vaiheet, jotta ylioppilaksi Helsingissä valmistuu, niin ne alkaa jo keskikoulusta, että lukioihin pääseminen Helsingissä on hankalaa ja te olette sen läpi menneet. Teillä on varmasti jokaisella teillä on unelmia ja ajatuksia siitä, että mitä teistä tulee isona. Niin kuin Markus tässä aikaisemmin sanoi, niin tämä on vasta alku. Ja mä kannustan ja kehotan teitä huolehtimaan, että te kuljette unelmienne perässä ja pyritte opiskelemaan sitä, mitä te haluatte. Ja älkää missään vaiheessa lopettako uskomasta itseenne. Teillä on hieno ura jokaisella teistä edessä. Ja teidän vanhemmat saa olla todella ylpeitä. Se on iso hetki vanhemmille, kun omista lapsista tulee ylioppilaita. Onneksi olkoon teille kaikille. Hyvät ylioppilaat ja hyvät juhlavieraat. Myös minä haluan lämpimästi onnitella kaikkia teitä, jotka olette valkoisen lakin saaneet, mutta myös teitä muita, jotka ette ehkä vielä ole saavuttanut tuota valkoista lakkia tai saanut peruskoulua loppuun, mutta täällä on paljon koululaisia ja kouluikäisiä. Ja viikko sitten alkoi kesäloma kaikilla ja toivottavasti se viime talvi koulussa on ollut mukava, mieleenpainuva ja antoisa, sellainen, josta te olette saaneet jotain pääomaa itsellenne. Siitä on pitkä aika, kun mulla oli mahdollisuus viettää omia ylioppilasjuhlia vuonna 1978. Sen jälkeen on elämässä ollut, niin kuin tässä aikaisemmatkin puheet on sanoneet, niin opintoja. Ja se on tärkeää, että löytää itselleen jotain sellaista tekemistä, missä voi toteuttaa itseään. Tänä päivänä on tietysti tärkeää löytää se opintopaikka mahdollisimman nopeasti, mutta elämä on niin kuin jatkuvaa oppimista ja puhutaankin elinikäisestä oppimisesta tänä päivänä. Eli se polku, minkä te valitsette, niin se tie on silleen mukavalla tavalla pitkä. Jos nyt tulee tehtyä sellainen valinta, mikä ei ehkä sitten osunut oikeeseen, niin onneksi elämässä on vaihtoehtoja ja on aikaa tehdä myös sellaisia asioita, mitkä sitten on oman sydämen asioita. Oikein lämpimät onnittelut kaikille teille, jotka olette nyt koulun saaneet loppuun ja onnea myös kaikille perheille. No niin, onnea minunkin puolestani. Mä huomaan, että on jotenkin sellainen liikuttunut olo, kun saa olla mukana täällä juhlassa. Että tietysti huomaan, että muistelen omaa lakkiaispäivääni ja muistan, miten
hieno hetki se oli ja miten jotenkin upealta se tuntui, mutta teki erityisen hyvillä, niin mä oon nyt, että saan olla tässä teidän juhlassa vieraana jotenkin siitä näkökulmasta, että teidän niin kuin perheet ja läheiset on halunnut järjestää tällaisen juhlan ja se kertoo siitä, että se ei ole samantekevää, että opiskelee ja pärjää opiskelussa, valmistuu, käy koulua ja se on sillä tavalla merkittävää, että tällainen juhla järjestetään. Sillä on merkitystä, että käy koulua ja opiskelee. Sillä on merkitystä tulevaisuuden kannalta, teidän itsenne kannalta. Mä ajattelen jotenkin siitä tavallaan tiedosta, mitä voi koulunkäynnin ja opiskelun kautta saada, että se on sellaista pääomaa, mitä ei meiltä kukaan koskaan voi ottaa pois. Ja se on ihan meidän omaa. Me ollaan se itse ansaittu ja päätetään, että millä tavalla me se oma pääomamme otetaan käyttöön. Toiset jatkaa opintoja hyvinkin pitkälle ja niin kuin Meiju sanoi, että elinikäisestä oppimisesta on kysymys, sitä voi tapahtua monella tasolla, niin myös ihan konkreettisesti opiskelemalla ja hankkimalla vaikka useammankin ammatin, sekä ei ole poikkeuksellista enää tänä päivänä. Mutta ylipäätänsä huolimatta siitä opiskelumenestyksestä tai siitä, että miten me sijoitutaan opintoelämässä tai työelämässä jatkossa, niin se tieto, mitä me saadaan sieltä koulusta ja opintojen kautta, vie meitä joka tapauksessa eteenpäin ja sillä on merkitystä. Ja se, että me ollaan kiinnostuneita meitä ympärillä olevista asioista, mitä me koulun kautta voidaan lisätä sitä tietoa historiasta, biologiasta, maantieteestä, erilaisista kulttuureista, asioista, ilmiöistä, niin se kasvattaa sitä meidän omaa pääomaa ja se tekee meistä mielenkiintoisia ihmisiä, kivoja ihmisiä keskustella ja jutella ja se on tärkeää elämässä myös. Onnea ja menestystä kaikille. waxaan filayaa waqtigoo iska gaaban daraaddeed inta badanna intii ay u socotay arrimahani waa dhalinyartuna iyagaa ka baxay iskuullada iyagaa fahmaya luuqadda wax ku barteen waalidka si gooniya ayaan magaranaysa waxaweye ogala hadli doonaa ama aynu oga sheekaysan doonaa marka aynu u baxno kaafeega iyo shaaha laakiin madaxda sarsare ee halkan nala fadhida oo dhinaca shisha ay fadhido Meiju Hofi oo u fadhida magaranaysa waxaweye magaalada Helsinki wax qorsheedka ugu sareysa dhexda oo ay fadhido Irma Sipala oo haysata unitkan bariga ama qaybta bariga oo ilaa 8 qol oo dhalinyarta ay hoos yimaadaan iyo henna oo ah madaxa sare ee wax qorsheedka qaybta Kalyala oo iyaguna kamid ah organisationada kamidka ah horumarinta dhalinyarta aad iyo aad bay idinku mahad celinayaan dhammaantood waxaan filayaa barnaamijkeena toos ayaynu isaga sii wadanaynaa haddii aan ku xigsiiyana waxaan ku xigsiinayaa qaybta waalidka oo inooga hadli doono maxamed aadan soo dhawe maxamed laakiin iyaga ixtiraam sameeyey بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mahad ka soko waxaan kala mahadinaynaa waalidiinta ama guddiga waalidiinta ee xaafadda ee soo abaabulay xafladan weyn iyo qof kasta oo kala soo qayb qaatay waxaan leenahay waa mahadsantiin midda labaad waalidiintu waxay Soomaalidu tiraahdaa wixii rag isugu tago dumarkuna way ku jiraan rag kaliya oo Allah maaleeyay wixii rag isugu tago rabbina aqbalo way rumoobaan haddii wixii la isugu tago oo rag iyo dumar la iskaashado wax weyn bay dhalaysaa tan waxa weeyaan kulay anaga xafladan muddo badan baan xaafadan koonto deganahay yani sharaf weyn bay noo tahay in ilmo fara badan ay maanta ka qalin jabiyaan dugsiga sare oo maanta meeshan xafladan lagu qiimeynayo iyo ilmo kale oo iyana dugsiyada dhexe ama dugsiyada hoose iyaguna kuwa ugu fiicnaa kamida waalidiinta waxaan oran lahaa dadaalka hala sii badiyo
أنا ما عندي تجارنا الوطن كان أخرية وحن كواركي قبل وطن كانوا دالتي لحدا يكو سنة يجرتا برلمان كفيلند ذيك متاعي أي هذا لوك يوكا قلنا بس واللحدا يكو سنة مركا واحد فهم يسا وحبرشدو وما باحنا داكو ما رتي ليميت ما لحد يكون معطو waxaad ogaataa marba markii aad wax sii barato iftiin oo nolol waxbarashadu waa iftiin jahliguna waa mugdi marka in waalidiintu ay dadaalka sii wadaan waxaan kale idinku dhiiri gelinayaa waartan iskuulka barnaamij dhan oo wilma la yiraahdo ayaa jira oo ilmihii meesha kala soconayso 5 mirir haddii iskuulka maanta ka soo dahaa wilmahaas aad galaysaa buundooyinkiisii hadduu maqnaado haddii imtixaan maanta ama berito uu leeyahay wixii oo dhan meeshaad ka arkaysaa in yani waalidiinta ay had iyo jeer la xidhiidhaan macallimiinta iskuulkana waan ku dhiiri gelinayaa haddii maalinta shirarka waalidiintana in iyana maaragtay macallimiintu dadka ay u yeedhaan la tago mararka qaar haddii macallimiintu ilmaha ay wax kaa soo weydiiyaan aad ka jawaabto markiiba waayo waa cooperationkaasi yani wada shaqayntu wax weyn bay taraysaa marka inay waalidiintu ku dadaasho oo maaragtay ay mar walba ay wada shaqayn la samayso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay gaar ahaan nimanka dugsiga sare ka baxay meesha gabdha u badan sanadka dambe wiilashu inay meesha iskaraan soomaaliyaas waan xanaaqaynaa sanadka dambe haddii gabdha haddana ay usoo bataan waa inay wiilashina ay maaragtay kolay dhiirigelin weeya waxani yaan la hadhin hala dadaalo waxbarashada waxaad ogaataa waa salaan la korayo marmar baa laga yaanu koro liico haka niyad jabina sii soco oo dadaalka ha la wado sanadba waxaad ogaataa sanadka kasii dambeeya waxbarashada waxaa dhici karta mararka qaar inay aad kugu sii adkaato laakiin laysma dhiibo waa inaad activity muujisaa mar walba oo dadaal weyn aad muujiso dee waxaan hadalka kusoo koobi lahaa kolley dadka hadlaya waxaan malaynayaa badan iyo xafladna wayna sugaysaay mar labaad hambalyan leh iyo mar saddexaadba waxaan karanayana hambalyan leh dawaaliinta iyo dadkii ka soo qayb maaragtay meesha waxaan karana hambalyan leeyahay dhalinyarada yaryar oo iyaguna kalaaska 6aad ama kalaaska 9aad iyaguna ka qalin jabiyo oo kuwii ugu fiicnaaya sidaas iyo nabadgelyo waa mahadsantiin mar labaad kuten lupasi aikaisemmin noilla vanhemmille että mä tulkaan myöhemmin tuolla kahvin ääressä kaikkea mitä te olette puhuneet. Ja tästä mitä Muhammed on puhunut, niin mä yritän sitten tulkaa teille myös kahvin äärellä. Waxaan filayaa xafladdu ay noo sii socoto. Waxaan ku soo dhaweynayaa macallin warsame oo muddo dheer ka shaqaynayay macallinimada. Ku soo dhawo macallin. Kool waa bataya. Midkaan uraan. Soomaali markaan joogo waxaan soo bartay la kamiyeysan ahay dadka qaar way la yaabaan jaamacadda Helsinki waxa la yiri kaalay ninka ugu horeeyo noo noqo oo lawyer laakiin waqtiga ay masaabixi waay waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo kaamirooyinka laga duubin ma ogoli gabdhaha qaadanaya kaamirooyin ma ogoli ilaahay dartiis ma ogoli iga dhaaf qofka iga duubo way dambi ay u galay waxaan sheegi doonaa 5 arrin oo muhiim ah 5taas arrin waxay ku saabsan tahay caruurta inay koraan cunuga marka uu korayo waxa ugu horeeyo nabadgelyo inuu joogo meel nabadgelyo leh haddii la helo nabadgelyo meesha cunuga uu degan yahay wadanka ama area-da ama guriga safe haduu yahay oo uu degan yahay cunugaas wuxuu baranayaa number 1 number 2 cunuga wuu korayaa wuxuu ka korayaa muuqa iyo maskaxda labo cunuga inuu caafimaad qabo waayo haddii cunuga uu caafimaad qabo wuxuu ka kori doonaa maskaxda iyo muuqa waxaan u maleynayaa in dadku ay fududeysanayaan laakiin waxyaabaha 5tan qodob waa 5 qodob oo academic ah oo adduunyada dhan marka la baaray waxa la ogaaday in 5tan qodob cunuga uu ku koro cunuga wuxuu ka koraa laba qayb wuxuu ka koraa muuqa oo dheeraado ama oo cayilo wuxuu ka koraa maskaxda koritaanka waxa ugu fiican cunuga inuu maskaxda ka koro haddii uu maskaxda ka koro cunuga waxa u sahlanaanayo in uu wax barto oo luqiyo uu tagiyo
dabadeedna uu waxbarashadiisa sii wado ilaa heer jaamacadeed waa tahay number 3 nadaafadda dad badan way la yaabayo waxa laga yaabaa inay dhahaan nadaafadda maxay u saamaysaa nadaafadda waxay saamaysaa cunuga koritaankiisa maskaxda iyo muuqa waa 3 arrin laba kala noo dhiman raashinka tayada leh caruurtan bariiskii baastada ka dhaafa biliis hooyooyinow raashinka tayada leh finish waxay dhaan laga yaabaa monobuwale in ruwa ka Soomaa cuntadan tayada leh ayaa waxa la ogaaday ad cunuga inay uga koriso maskaxda cuntada waxa la ogaaday subaxi cunuga hadii uunan quraacanin iskuulka uu soo aado taqaatiirta caafimaadka anigu ma garanayo waxay noo sheegeen qof walbo nool in sokortiisa ay dhacayso qof walbo nool dadka yaqaan ayaa yaqaan anigu maahay dhinacaas kuma fiicni sokorta markay dhacdo qofku wuxuu u baahan yahay wax macaan inuu cuno ama raashin si sokorta u sarakacdo hadaba cunuga guriga markuu ka soo baxayo hooyoy ama walaalow waxa isku daydaa inuu soo cuno raashin hadii 10 ilaa 12 inta u dhaxaysa ama 12 ayaa la yiraa oo una raashin cunin cunugan wuxuu fahmi maayo meesha dhib ka taagan hooyadan waxa laga yaabaa inay tiraahdo waxba cunin cunugu inuu qudaarta cunaa oo caanaha cabaa wixii u ron oo hilibka baan dhahayo rootiga waxyaabaha vitamins ka inuu cuno raashinka hadii uu guriga ka soo cunin subaxi markuu soo baxayo iskuulkana uu yimaado cunuga wuxuu fahmi maayo arinta ugu yaabka badan dad badan ay fududeysanayaan waa biyaha shantaan qodob biyaha cunugu inuu biyo badan cabo hadii biyo badan uunan cabin koritaankiisa maskaxda iyo muuqa hoos bay u dhacayaan bal shantaan arin ka waran guriga wax ku baranayo waa inuu safe yahay qolkiisa waa in loo dhaafaa cunuga caafimaadkiisa waa in la baara marba laga sheekeeyo ama la ogaada meesha oo wax ku baranayo waa inay tahay meel aad nadiif u ah labada goob ee ugu daran ee la nadiifiyo waxay kala yihiin suuliga ama masqusha iyo meesha cuntada lagu kariyo maxaa la yiraahdaa kushinka labadaas meel hadayna nadiif ahayn cunugaaga ma koraayo waxba isdaalin bajaq wax la qasayaa waxba ha qasin wax walba waxa u soo bisaa yaristus iyo suuliga iyo kushinka waxaan u maleynayaa shantan qodob hooyo walba maskaxda ha geliso gabdhaha yararka ee sharafta badan ee wax barteen shantan qodob hooyada kala shaqeyso waxaan ku soo gabagabeynayaa ugu dambeystii arday badan oo aan macallin u ahaa meesha fadhiyaan qaar khayr Allah siiyo waxaan rajaynayaa inaan helno gabar ama wiil ah boolis waa u baahnaa booliska dhinacana la ka soo galay dhinacan waa inaan helnaa gabar ama wiil booliska noo noqda mustaqbalka waxaan u baahanaa la kimiyas qof noo noqdo labadaas hadii aan helno xaqeena waan cishi doonaa dugsi sare hadaadan tagin jaamacad ma tagaysid dugsi sare inaad tagtid isku day dugsi sare ma tagaysid hadii aadan ala aste plus ila aste oo la isku daro hadii aadan wax fiican ka keenin ha isnoojin aabi hooyna ha noojin ala astahi ila astahi marka la isku daro hadii aadan keenin dhibco fiican oo aadan si fiican wax u baran si aad wax ku baratid number 1 waxa ah qoraalka qaf aanan si fiican wax u qori karin meel ma tagaayo ha isnoojin qafkii isnoojin hadda ayuu ka gaaraa qoraalka lagu daray akhris badan ayaa jaamacad lagu tagaa ama luqi lagu tagaa marka labadan ma suubin kartid adigoona ala astaha cunuga la soo dhisin cunuga 1 ilaa 6 waa in la soo dhisaa si fiican loo soo dhisaa 1 ka hor ayaa la soo dhisayaa bayvakotiga markuu tago oo jira 4 sano ayaa waxaad ku bilaabaysaa oman aidin keelina bartid luqadiisa Soomaaliga bis inuu barto inuu qoro luqadda Soomaaliga luqadda Soomaaliga 5 sano markuu jiro cunuga haduu qor yaqaan akhri yaqaano dugsiga quraanka waxaan ogaanay inuu si fiican u akhrinayo quraanka carabigana uu baranayo hadii oonan baran luqadiisa oo qoraynin oo finish kugu la hadlo cunugan rajadiisa way xumaanaysaa waxa laga yaabaa eratus loo wakiil la geeyo 5 sano markuu jiro cunuga hadii uu wax qoro ama akhriyo ilaa 6 sano fasalka koowaad wuxuu noqonayaa cunuga ugu fiican
waa soo aragnay haddaan haynaa gabdha yaroo meesha fadhiyan ayaa nala joogaan waalidkood meesha ka sheegayno fasalka koowaad haddii cunuga uu si fiican wax u barto labaad iyo saddexaadna sidii ayuu ahaanayaa afaraad iyo shanaad waxaad u qabanaysaa macallin caawino lacag geli cunuga toddobaad fasalka toddobaad sideedaad ilaa sagaalaad waa meesha lagu go'ay oo ugu dhib badan yaa ka baxaya ma garanaysaa waxaa ka baxaan gabdhaha kaliya wiilasha ma ka bixi karaan sababta waa maxay gabdhahan sharafta badan fiiri waxaan ogaaday Yurub intaan wareegay iyo Mareykanka iyo dunida intaan wareegay gabdhaha ugu sharafta badan ee ugu qurux ee ugu darajada badan fiilana laga helaa la ilaaha illa allah gabdhaha nool gabdha saan u xijaaban muku arkayso Yurub waxaan ku soo gabagabeynayaa waalidka Soomaaliyeed hooyooyinka khayr Allah siiyo ilaahu hooyooyinka jannada geey ilaahu waalidka Soomaaliyeed ragana khayr siiyo laakiin ragga hadaynu nahay oo aniga aan ku jiro xoogaa bal xusal aan isku dhufanay dumarka ma gaarnee aan hordada ka kacno assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan gaarnay xilligii macnaha shahaadooyinka iyo lahyada iyo gabdhaha ugu talagalna insha allahu tacaala iyo wiilashaba marka أمال عبد الله موجي أمال عبد الله موجي أما تستحق أحمد يوسف محمد أحمد يوسف محمد أنت شوف هذا كلنا طبعا سمع أحمد سهام محمد سعدية علي علمي سعدية هذه هو مقامتها هاي صقل أسد نور أمل محمد خليل عاشر محمد آدم يوسف سهر إبراهيم كلا اسمعني أصوات قال بعد إيه
sidaad hal sawir wada gashaan dhammaantiin maltaga eli ka tulee sit se 8 senkiä jolla luo اسمعني تبييري هذا وين يا تبييري سوري سعيدي علي علمي Okay. عبد الشفو waxa loo yeedhayaa dhalinyarta oo ardayda iskuulaadka hoose dhexe labada Ahmed Nasteexo Cabdi Casiis سعيدة عبد الله سعيد عبد الله سعد Onneksi olkoon ja ylioppilaskapitula
عاو محمد عمر. إبراهيم محمد آدم. أوي إيميل كله. أردنا نمبر كفيعنا معنا سكولات كودا معنا كونترا فيصل يا كينتيه. warbixintooda waxaa ka soo qaadnay macnaha riitriga iskuulga macnaha ayaa soo siiyay hadii waxa la keenay Faisal ama Control ama Hull marka arday ugu fiicnaa ee Soomaaliga ee wax barashada fiicnaa iskuulkiisa ayuu ugu boodda sareeyay soo siiyay maamuluhu marka maamulka soo bixiyay macnaha wax anaga sameeyna ma بسم الله الرحمن الرحيم labadan shahaado waxaan ugu talagalnay maaragtay yarkan Mikaayil oo aad noola shaqeeyo inta badan oo masjidka islaamka ka socdo iyo irma oo aad aydan noola shaqeysay oo xaafadda maaragtay haysato qaybta oo maaragtay dhalinyarada marka labadan shahaadaan ugu talagalnay labadooda inaan siino marka waa Umar ugu turjumaan insha Allah elika palkintoja ei saanut vaan ainoastaan oppilaita muun muassa niin tähän palkittiin ihmisiä, jotka on ollut tukipilareita tässä Konsum ry on mahdollistanut, että Konsum näkee joka päivä tuosta eteenpäin toivoa. Siinä on sitten palkittu muun muassa Mikael Kerto, anteeksi jos en sanonut nimen niin oikein. Ja sitten tässä yhteydessä myös Irma Sipola, itäisen nuorisoyksikön johtaja. dhammaan aad baa umahadsan insha Allah tacaala markale waxaan u mahad celinaynaa xawaaladaha Tawakkal iyo Amal oo maxay naga caawiyay maxay hawshan yani si uu qabsoomi lahayd insha Allah tacaala haddana waxaan qaybtii macnaha macaankii kafeega aadi doona insha Allah tacaala aad baa umahadsantihiin جزاكم الله خير dhamaantiin Järjestitte tuossa aikaisemmin tänä keväänä, te järjestitte hienon tilaisuuden, missä oli paljon ihmisiä läsnä. Ja mä puhuin sille silloin siitä, että miten meidän ei tarvitse, tai teidän ei tarvitse ajatella, että te integroitutte meidän yhteiskuntaan, vaan me rakennetaan tätä yhteiskuntaa yhdessä. Ja tässä on nyt esimerkiksi nämä uudet ylioppilaat oikein tietämistä. Ja mä haluan lähettää teille myös meidän virastopäällikön Tommi Lainkion terveiset. Tommi on ulkomailla lomalla ja hän olisi erittäin mielellään tullut tänne ja lähetti erityisesti terveiset kaikille uusille ylioppilaille. Lähetti teille, jotka olette hyvin koulussa menestyneet ja lähetti myös koko teidän yhteisölle terveiset. Okay, waxaan rabnaa gabadhii oo jimicsiga noo sameyn jirtay Hanna ayadan shahaadaas aan ugu talagalnay laakiin way maqan tahay ma joogto waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta oo la'aantood waxaan aysan suuro galeen aad iyo aad u mahadsantihiin idinkan maxamed muuse Universal TV waqooyiga